No niin, tallissa on puuhailtu kovasti ja valmistauduttu kauteen. Huonoja uutisia sen verran, että kampiaksi oli rikki, mikä nyt viime kesä ajettiin. Ja pitää vaan semmoinen metsästää jostain, että on muutamia kontakteja yritetty käyttää. Ja akselikin on olemassa jo toinen, mutta katsotaan, että saadaanko sopimaan meille. Mutta hyvinä uutisina se, että Panox jatkaa meillä pääyhteistyökumppanina tulevan kauden. Ja Sterimaat myös jatkaa, mikä oli hieno homma. Ja toivotaan vaan, että saadaan vielä loputkin yhteistyökumppanit mukaan ensi kaudella. Ja totta kai kannattaa meidän Facebook-sivuja seurata sieltä. Sieltä löytyy uutisia mahdollisimman tiheeseen tahtiin yritetään päivittää ja lisää videoita luvassa keväämällä.